Se saa jäädä sit siihen. Me niin, ja siksi mä kuitenkin
paus päälle. Joo, mä pistän paussa nyt, kun täytyy. Ettei tuo ääneen mukaan, kun tässä puhutaan. Nyt lähdetään. Thank you.
yllättävän valoisaa näinkin myöhään. Savu vähän häiritsee tietysti tätä katselua, mutta kyllä nyt niinku kieltämättä ihan hieno tulee. Akkuakin on vielä 3 palkkia, eli kaikki täydet jäljellä. Ei huono. Tästä sitä yö on vasta alussa, kello ei ole edes 11 ja vasta 4 paikkeen ruvetaan nukkumaan sitten. Niin ihan asiallinen matka kieltämään. Kyllä, kyllä. Pian on Saviaho, eli toinen tämän rataosan valo- ja äänivaroituslaitoksellisista tasoristeyksistä. Saviahon tie. Ja toinen on sitten Pekkilä, mikä on myöhemmin. Täällä on tämmönen kiva koivuhalun tuoksu. Siinä on toi järvi. Kohta oikealla taitaa näkyä siinä videolki jo. Aika iso kokoinen järvi. Sen jälkeen on Saviaho. Tommonen järvipenger oli siinä. Ilmeisesti se Saviaho. Tai oho muuten mikä maisema tossa oikealla. Siellä oli joku kuvaamaskin. Tässä on niin hieno oikeesti tää maisema nyt. Auringonlasku ja toi järvi. Ja tää järvipengerä. Sitä ei siis siitä videolta sitä enää ollenkaan. Se on tuonne niinku länteenpäin tästä. Nyt, olisiko nyt kohta Saviaho? Saviahon asuinrakennus vasemmalla, ei näy siinä varmaan siinä videolla. Rautatielestä asuinrakennus siinä.
silta. Ja sit tulee kohta se tasuri. Niin se on ihan kohta. Valo- ja äänivarmuuslaitos. Thank you.
Lehti nousi aika kennus. Se oli siinä.
vuokatisilla. Vajaa 10 minuutin saa kokeilla.
siinä on vaan niinku joki, joka pistetään yli, ja sitten on jotain metsää, ja sitten tulee. Joo. Thank you.
Tuulimäntien puolipuomilaitos on kuulemma kohta tässä näillä paikkeilla. Melko pian.